Sisältö lyhyesti. Voitonpäivä Neuvostoliitossa. Musiikkia. Metsäkulojen torjunta Neuvostomaassa. Asutus lasikuvun alla ja päätteeksi urheilua. Tänään Neuvostoliiton kansat viettävät fasisti Saksasta saadun voiton päivää. Kesällä 1941 toisen maailmansodan lietsoneet Neuvostoliittoon. Tämä kaikkien aikojen raskain ja julmin sota jatkui 1418 päivää ja yötä. Neuvostokansa joutui kärsimään suuria menetyksiä. Fasismista voiton saamisen nimissä se joutui uhraamaan yli 20 miljoonaa ihmishenkeä. Neuvosto-ihmiset saivat puolustettua kotimaansa itsenäisyyden ja sosialismin saavutukset. Sosialismi toi monimiljoonaiselle ja monikansalliselle maan kansalle vapauden, tasa-arvon ja onnen. Neuvostoarmeija aiheutti valtavan tappion hitleriläisjoukoille ja vapautti orjutukselta monet Euroopan ja Aasian maat. Toukokuussa 1945 kukistetussa Berliinissä allekirjoitettiin asiakirja fasisti Saksan antautumisesta ilman minkäänlaisia ehtoja. Toukokuun 9. päivä säädettiin Neuvostoliitossa voiton juhlaksi. Tänä päivänä kaikkialla maassa kunnioitetaan niiden muistoa, jotka menettivät henkensä fasismin vastaisessa taistelussa. Samanaikaisesti kunnioitetaan kaikkia viime sodan veteraaneja. Monissa neuvostoliittolaisissa kaupungeissa palaa ikuinen tuli. Entisille taistelupaikoille kaatuneille taistelijoille on pystytetty patsaita ja muistomerkkejä. Toukokuun 9. päivänä niillä on tavallista enemmän kukkalaitteita. Maailmansodan eräs suurimmista taisteluista käytiin Volganvarren Stalingradin, nykyisen Volgogradin liepeillä. Voiton päivänä ihmisrivistöt kulkevat Mamajev-kukkulalle ja sen harjalla olevalle 52 metrin korkuiselle Synnynmaa äiti-patsaalle. Neuvostoliitossa ei ole sellaista perhettä, jota sota ei olisi omakohtaisesti koskenut. Meidän maassamme ei ole sellaista kansaa, jonka joukosta ei olisi löytynyt sankareita. Valko-Venäjän pääkaupungin Minskin lähettyvillä on valtava maineen kukkula. Tämän kukkulan ovat tehneet Valko-Venäjän asukkaat. He tulivat nykyisen kukkulan paikalle kourallinen multaa mukanaan omalta asuinpaikkakunnaltaan. Täten he kunnioittivat omaistensa ja läheistensä muistoa. Valko-Venäjällä sodassa menehtyi joka 4. asukas. Kaupunkien puistoissa, bulevardeilla ja aukioilla järjestetään sotaveteraanien ja rykmenttitovereiden tapaamistilaisuuksia. He muistelevat menneitä aikoja ja keskuudestaan poistuneita taistelutovereitaan. Omalla tavallaan voitonpäivää viettää maan nuoriso. Nykyinen polvi on kasvanut rauhanoloissa, mutta he tietävät, että sodassa taisteltiin heidänkin rauhanomaisesta ja vapaasta elämästä, rauhanomaisesta sosialismista. Ja nuoriso kiittää oikeaa asiaa puolustaneita isiään. Kautta maan on järjestetty nuorison ja sotaveteraanien yhteistilaisuuksia ja nuorison kulkureita.
ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. И ночи, битву трудную вели, этот день мы приближали как могли, этот день победы.